Onko vaara yössä kerran itkin? Kuljin kylämpiä tietä pitkin. Paikkakunnan tytöt ohi kulki. Virsuvaara pikkuhiljo ovensa jo sulki. Silloin tyttö kylke minua pukkoo. Lähen Matti hänen luokse, hällö lanttu kukko. Luulin, että sieltä naista löydy ei, kunnes eräs leski minut luokseen vei. Ison talon leski haisi hielle, muttei se haitto, talo näkyy tielle. Talossa on viisi lehme ummessa, isäntä ja loput lehmät lammessa. Vaikka minä ensin vähänemmin, sitten heitin perperin ja lesken kanssa lemmin. Aamusilla se levittyä pian, mietin tokko tuupo varhan jään. Muisti pelas jälleen umpiluussa, mullahan on eukko Joensuussa. Salaojaa pitkin jätin talon, sillä lailla vältin päivän valon. Lesken luokse Tuupovaaraan useasti palaan. Vaimolle mä valehtelen, mänen sinne kalaan. Vaimon kanssa liiton pyhänä mä pidän aina. Mut eihän se haitto, mä sattu silloin perjantaina.